Hep. Pikkuinen pieni monologi tässä ennen kuin lähdetään taas tien päälle. Mehän saatiin... Meillähän tuli kyllästymispiste täyteen. Eli nyt ei patonkia enää. Ei ollenkaan patonkia tässä vaiheessa. Sen sijaan siirryttiin croissantteihin. 8 croissanttia kahteen henkilöön, pari kolme päivää tässä vielä. Katsotaan, jos me näillä selvittäisiin, ettei tarvitsisi niitä patonkeja sitten sillä lailla. Nythän mä en mennyt tuonne ulos ollenkaan, siellä tuulee niin kauheasti, että on tässä sisällä. En näytä nyt tätä huusollia, tämä on pikkusen sanotaanko... Niin kyllä te ymmärrätte. Tänään on iäspäivä, tänään on torstai. Illalla alkaa Monte Carlo ralli, sitä mä vähän kattelen tuosta netistä. Ja sunnuntai-aamuna pitäisi sitten lähteä kohti pohjoista. Vähin se käy tämäkin loma. Joo. Tuossa pikkusen vähän paloposteja ja semmoista. Niitä on joka paikassa, erilaisia. Kyllä. Ja sen kyllä ymmärtää, eihän näillä teillä mikään vesitankkiautot jaksa mennä. Nämä on niin isoja jyrkkiä mäkiä, isoja pieniä teitä ja ei sinne mahtuisi millään sisulla mitenkään. Mutta pelkät letkuautot siellä sitten kulkee. Joo. Niin mulla... Kohta on vauhtia. Pyykkipäivää. Sillä aikaa voi vaikka lukea kirjoja. Otetaan täältä vaikka tämmönen Lenababa. Mitenhän täältä löytyy? Ja sitten autotallissa oli tämmöinen pikku ötökkä. Niin, tästä ranskalaisesta ruokakulttuurista me löydettiin tommosia mausteita. Niitä viian tuliaisiksi. Sitten tässä oli tämmöinen jännä hetelmä. Ja sitten hyvin, hyvin perinteistä ranskalaista tämmöistä pizzaa. Katsokaas, tällä lailla. Oho, sehän on syöty. Ei kun vielä yksi juttu. Marketeissa nämä vihannestiskit. Ei Suomessa. Ne antaa niiden vaan nahistua siellä. Ja taas mennään. Hep. Kohta näkee, missä mennään.
markkinat ja toripäivä. Palokunta. Kyllä aika harvinaista. Mistähän täältä mennään? Tuoltahan noi lähtee kävelemään, että... Häikki. Otetaan täällä vähän aurinkoa ja tunnustetaan vähän väriä. Ja sitten täällä oli jossakin, että kuka se on. Noin. Mitä me täällä oikein duunataan? Kohta selviää. Pari tuntia tässä odotellaan ja sitten alkaa tapahtua. Vai mitä? Ai vielä 2 tuntia pitää olla. Ei enää tarvitse odottaa. Mä joo. Tunnin verran enää. Tunti vielä. 12. Ei, kun 11 jälkeen alkaa tulla. Kellohan nyt jo yli 10. Niin. Väkeä täällä on kuin pipoa ja... Semmosta. Con ella antes por WhatsApp. Pero no se escucha. No, pero ella lo escucha bien. Jännittääkö? Ei. Miksi? Kierros nousi. Nyt se lähti. Nyt lähti. Niin, huippuautot meni. Mitäs me sitten tehdään? No niin, sitähän me tehdään siellä. Pitää ne olla. Otetaan vähän arskaa sitten. Näkyy äsken kotkia, 3 kappaletta. Enää, mutta kun yksi kotka. Siinä vai? Vähän,
Seguro. No, ja sitten auringonottopäivän jälkeen takaisin kotia. Tässä vielä kuvia tuolta tunneliosuudelta. Sellaista suoraa tietä ajeltiin. Joo. Tuolta voi kyllä tietenkin tulla jotakin alas. Vois lähteä tonnekin, jos kantti kestäisi. Sitten täällä on tämmönen kalliokirkko. Tuolta me äsken tultiin, missä toi auto tulee, tää auto. Oi, siinä kiipeämistä. On kyllä jänniä. Sen kanssa tehdäkään. No meepä kotti sitten. Hyvä.